helvetti. Olisi iltaherkuttelun aika hampattomalla läskillä ja tässä olisi tällainen Pringles Hot et Spiky. Ja onko tällä suomea ollenkaan. No, en nyt. Eikö tulisesti maustettu snacksit? Noniin. Avaathanpas sieltä Pringlesia. Ihan hyvältä tuoksahtaa. Sen maistellaan. Tämä on oikein herkullista. Tämä on kyllä hirveästi tulisuutta maista. Mutta kyllä mä hyvä on. Hyvin suorasta kyllä, mutta herkullista. Mikä näillä hyvin saa muodot pidettyä kunnossa, kun koko purnukan heittää hetulaan. Arvoisinko ehkä voisi antaa 4/5. Jos olet tulisuutta ollut enemmän, niin sanoisin, että 0.5 lisää. Noin. Jotta ruoka ei olisi liian hirveellistä, niin otetaan pieni megavisa. Oi. Digipessi hypyä. Noin. Hyvää maanantain illan jatkoa kaikille. Se on morjes.